Mikkelin keskussairaala. Normi A. Aha, sieltähän se sankari saapuukin. Joo, hyvä. Huomenta. Huomenta. Lähetäänkö Eilan luokse? Lähetään Eilan luokse. Joo. Pät. Missäs me nyt ollaan oikein? No. Tuolla se on. Eila. Eila. Joo, lähdetään hakemaan Eila. Tämmönen se tämä Niin. Eilan työpaikka nyt, mistä Eila voi näin ihan Eila akkeen. Eilan työpaikka, minkälainen se on mennyt sinne? Tänne täytyy mennä avaimen. Joo, tänne sitä ei niukan päähän. Ei täällä ihan... Se just tyypillisesti jalat pöydällä. No niin. Täältä paljastuu. Nämäkö ei meinaa lähteä kahville? Ei kun menkää, tää on teidän hetki. No, nyt on vasta kiersitte. Suurin syyllinen. Moi Eila. Kuultiin, että siellä kävi supersankarit, tai itse asiassa mehän tilattiin ne supersankarit sinne käymään sinun luona vielä, kun sä tällä viikolla oot siellä töissä. Ja nyt on teillä sitten sun läksiäs juhlat ja tehtiin sulle tämmönen pieni video sitten muistoksi meistä ja yhteisistä ajoista. Niin kuin kuulin, että Fantomi sanoikin sulle siellä kahvipöydästä, että kiitos paljon näistä yhteisistä vuosista. Me ollaan tehty paljon yhdessä töitä ja se on merkittävää, minkälaisen valtavan panoksen sinä olet niin Savonlinnan alueen potilaiden hyväksi tehnyt. Siitä iso kiitos sinulle, mutta kiitos myös näistä yhteisistä vuosista, mitä ollaan yhdessä töitä tehty. No niin. Eila, terve. Mulla ihan samanlaiset ajatukset, mitä Jari tuossa sanoi. On usein siellä käynyt ja usein kun sun kanssa on asioita hoidettu ja koitettu saada järjestettyä, että päästäisiin koulutuksiin ja päästäisiin sitä sun tätä ja sähköposteja on kirjoiteltu ja korjailtu ja lähetetty ja sensuroitukin joskus ja monenlaista, että harmi, että ei nyt päästä sinne tähän sinun iltajuhlaan, mutta toivottavasti tämä nyt edes tämä meidän tervehdys tässä näin niin sitten saavuttaa. Kaikki ne jutut, mistä on ollut puhetta ja ainakin osa niistä, niin on mulla yhä edelleen muistissa niistä tekemättömistä asioista. Muun muassa toi prouppi tuossa yläpuolella niin muistuttaa siitä, että siellä leikkaussalin prouppi ja sen laadunvalvonta pitää nyt jotenkin järjestää ja me Pian kanssa katsotaan, että se homma tulee nyt sitten vietyä asianmukaisesti loppuun asti ja niin kuin sitten se saamani viimeinen pyyntö niin hoidetaan sekin, että se järjestyy. Huoli pois. Nyt yksi juttu, mikä jää nyt sitten teidän nyt vielä illan pimetessä niin kuin mietittäväksi, niin on sitten se, että kuka teistä rupeaa sitten pomppimaan tasajalkaa siellä Savonlinnassa. Jonkun nyt pitäisi ruveta ja teidän pitää se nyt sitten vaan keksiä, että jos et sinä kerran siellä enää pompit tasajalkaa, niin jonkun muun täytyy. Miettikääpä sitä ja kertokaa se sitten Pialle, kun Pia tulee seuraavan kerran, että miten marssitaan jatkossa. Mutta kiitos Eila näistä vuosista, on ollut tosi mukava työskennellä sinun kanssa ja eiköhän myös siellä Savonlinnan torilla sitten viimeistään jossakin kohtaa törmätä.
Siellä nähdään. Ja nähdään. Kaikkea hyvää. Hei vaan. Moi moi.